Oh. Onpas täällä jäykkä meininki. Katsotaan. Aivot ohjaavat liikettä ja nivelet pitävät huolta, että keho liikkuu ja toimii kuten aivot käskevät. Se mahdollistaa erilaisten tehtävien suorittamisen, aina purkin avaamisesta aitajuoksuun ja kirjoittamisesta kinkun leikkaamiseen. Pieniä arkisia asioita tai maailmaa mullistavia tekoja. Kaikki tarvitsevat terveitä niveliä. Terveyttä pitää yllä immuunijärjestelmä. Immuunijärjestelmäsi puolustaa sinua patogeeneiltä, eli vierailta taudin aiheuttajilta. Järjestelmällä on kuitenkin heikkouksia, muun muassa autoimmuunisairaus. Kukaan ei tiedä tarkkaan, mistä nivelreuma johtuu, mutta tiedetään, että silloin immuunijärjestelmäsi hyökkää sinua vastaan ja aiheuttaa elimistöön tulehdustilan ja nivelreuman oireita. Katsotaanpa lähemmin. Hyökkäys jäytää niveliä ja aiheuttaa niihin jäykkyyttä, arkuutta, turvotusta ja kuumotusta. Tulehdussolut syövät nyt rustoa ja luuta. Ärhäkkä nivelreuma on syntynyt. Ei ole kuitenkaan syytä huoleen. Nivelreuman hoito on lähivuosina kehittynyt valtavasti. On tulehduskipulääkkeet ja kortisonit, perinteiset reumalääkkeet ja viimeisimpänä biologiset täsmälääkkeet. Täsmälääkkeet iskevät suoraan oireittesi aiheuttajiin. Hoitosuunnitelman kanssa edetään askel kerrallaan. Seuraa aina lääkärisi ohjeita ja tarvitset myös annoksen kärsivällisyyttä. Nivelreumaa ei voida vielä parantaa, mutta oireet voidaan saada kuriin hyvällä hoidolla ja hoidon avulla nivelreuma saattaa joskus olla oireeton pitkiäkin aikoja. Muistathan, että hoito on pitkäaikainen prosessi. Parhaiten hillitset nivelreumaa, kun olet ajoissa liikkeellä. Tutkimukset osoittavat, että yli puolet nivelreumapotilaista saattaa menettää toimintakykynsä eikä voi käydä töissä, jos lääkehoidon aloittaminen venyy useita kuukausia. Hoitamattomana nivelreuma saattaa aiheuttaa vakavia seurauksia. Sen sijaan kun hoito aloitetaan puolen vuoden sisällä oireiden alkamisesta, sinulla on paras mahdollisuus tasapainoiseen elämään. Sitten paras uutinen. Lääkehoidon rinnalla sinä itse olet paras nivelreuman vastustaja. Liikkumalla säännöllisesti voit hidastaa taudin etenemistä. Älä siis ruoki sitä liikaa pötköttelemällä ja tupakoimalla. Pidä kaveri aisoissa. Kokosin sinulle hyödyllistä tietoa nettiin. www.hoidareuma.fi